Noniin. Se on Jomppe 12 ja Sopanen 04. Ei toi nimi hirveästi sovi sulle ja siksi me ollaan ajatettu tehdä Soposelle uusi lempinimi. No se on Altsu. Altsu! Noniin, siinä on toimiva nimi. Vähän niinku mun kahdesta kaverista, jonka lempinimi tulee sen sukunimistä Partsu. Ja sitten on toi Skydä. Noniin, elikkä siinä sitten oli terveimmät ja yksi juttu. Miksi me täällä Altsun kanssa näitä videoita? Se on siinä, että me ollaan niin kun asutaan samassa kylässä ja aika lähellä toisiamme. Ja tää on muutenkin, tää on ihan kiva kaveri ja silleen. Me lasketaan tosta meidän hyppyristä, joka ei ole nyt tällä hetkellä hyvässä kunnossa. Niin siitä löytyy tosi paljon piikkilankaa ja kaikkea. Niin aletaan laskea. Noniin, eihän se ole yhtään vaarallista. Noniin. Ei niin ja Altsu, me ollaan kuvattu ennenkin, mutta me jouttiin poistamaan ne videot, koska Altsu tavallaan feilas ne videot. Noniin, Altsu. Sattuko mitenkään? Aivan. Elikkä siinä on Altsun pikkuveli, oiva. Tulehan Altsu nytte. Kato tästä kiinni. Kato niinku tästä kiinni. Ei oo. Noniin. Sitten on Jomppa 12 vuotta. Mie sit zoomaan tästä. Et zoomaa, eli se ottaa huonomman kuvan. Ei vaan mä zoomaan sen sit kun sä oot lähellä sit hyppyriä. Sit kun mä oon tuolla maassa, sit zoomaa. Joo, lähde mun sormet jäätyy. Ai hitto! Sattuuko selkää? Altsu! Tee! Vaikka to... Sitten lasketaan pulkalla. Joo, tässä nyt en mene sammu. Oli, ei oo. Ota oikein. Laskeeks vielä toisen pulkan? Joo, lasketaan mun pulkalle ensin. Tää on pöllitty pulkka. Niinpä. Pöllitän nokka. Venäläispölli sen pulkan, niin se pölli niitten oman. Venäläiset, huhhuh. Oni! Hyvä Altsu! Voitko tulla? No. Vähän vauhtia. Ai! Ai! Kävikö mitenkään? Kävikö mitään? Au! Toi sattu! Noniin. Ja tänään siis täällä on aika upeat maisematkin ja oiva siellä omia. Ja yksi juttu on tullut pari kommenttia sellaista, että milloin uusi video. Niin me ollaan oltu nyt ehkä viikko tai silleen niitä rekäsiä sellaisia. Niin me ei ollut päästy tänne mäkeen. Ja mut kiitos nyt kun ootte ottanut, niin nyt te saatte sen uuden videon. Noniin, pidäpä Altsu. Noniin. Nyt mielessä. Muista sit zoomata kun mä oon tuolla maassa kuollut. Ja mä zoomasin jo silloin kun sä olit tossa hyppyrissä, hyppäsit. Joo. Noniin. Saija närmei nyt. Täydellistä! Täydellistä! Ja tossa laskee taas oiva. Yrittää esittää kovista, mut se ei oikein onnaa. Aivan tässä nyt yrittää esittää kovista, mut ei oikein onnistu. Nyt mun sormet jäätyy. Ja tässä se. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1
helkutti. Mä en tunne enää tätä puhelin mun kädessä. No niin. Meppä laittaa ne hanskat kätteen. Oho. Testaa nyt toikin. Ai mitä? Ai tuo? Niin. Okei. Ja. Mitä? Siinä on joku vetänyt tarpeet. Mitä? Huuo! Enemmän! On vai? Hyvä, laske vaan, laske! Laske! Mene vai? Niin, ainakin tuo kiusailee. Noniin, minun puki. Auks. Olisiko siellä täällä? Juu. Minä en ota nyt. Haiskolla kunhan et paina siitä vihreästä nupista. Noniin. Ootko valmis? Joo. Meni hyvin. Eiks tää video nyt tois tässä? Ja altsu! Two dupit chuts! Chun. No ei oo. Mitä? Joo, tää tieto tänne. Troll hacks. Joo. Ja tossa toi meidän peruspuu. Noniin, terve!